Eikä sitä pidä jotakin tuu. Saanko mä sanoa ne? Wait for it. Nyt. Kyllä, tuli pieni. No niin, kerrankin tulee kalaa. Hyvä. Arvas sataa kunnolla. Tuli pieni haavakin tossa, mutta ei se mitään. Maisilla mennään. Katsotaan, mikä kala siellä hyppäsi, mutta sieltä nousi silkkiuikku ihan rannasta. Se kävi nappaamassa sieltä jonkun mun kala. Siinä on päivän saalis. Kyllä näistä saa jotakin ruokaa tehtyä.